salaamisuikaleita. Hotkajen tako mauste seosta. Juustoraastetta. Ja padia chili hot sausea. Tässäpäs on Galen ultimaattinen puurovinkki Niilo 22:lle. Niba tsuikalle vaan terkkuja. Voin sanoa, että tällä ohjeella alkaa sukat ja kengät ja varmaan varpaatkin pyörimään jaloissa ympyrätä. No niin. Nyt alkaa ruveta olemaan semmoista, sanoisinko, melkoisen diippiä touhua. On nimittäin nyt on puurossa makua. Ei ole ihan perinteinen voisilmä puuro. Salaamia, juustoraastetta, sitä takoo mauste seosta, padia, hot chili kastiketta. Mut tiedättekö juustoraaste? Sanoinko mä juustoraaste? Taisihan mä sanoa. No. Niin. Tää mulle ei oo pahan makuusta. Ja nyt en valehtele. Vaan ihan oikeesti. Vaikkakaan tämmöinen juustoraaste, salami, taco, mauste, seos, chili, kastike, puuro ei varmaankaan ihan kaikkein perinteisin ole. Mut ei oo pahan makuusta. Kyllä mä tämän ajattelin syödä kyllä ihan muitta mutkitta. Et tässäpä on Niilalle ultimaattinen puurovinkki. Ja voihan tätä muutkin kokeilla, jos uskaltavat. Juu, ihan hyvän makuista. Ja en valehtele, mulle maistuu ainakin. Näin kuumana ja aurinkoisena maanantai-iltapäivänä. On nimittäin ulkona aivan helkutin upea keli. Ja lämmin. Kyllä. Näihin ultimaattisiin puurokuviin ja tunnelmiin. Moi moi!